Viranomaiset ja media kamppailevat bussionnettomuuden uhreista. Laitetaanko tiedotusvälineille uusia rajoituksia? Akuutti kriisihoito onnistuu, ongelmat kunnissa pysyvät. Salamyhkäistä peliä silmälasimarkkinoilla. Kulttuuripääkaupunkihanke kuumentaa Turussa. Sitten Turkuun. Siellä valmistaudutaan täydellä tohinalla kulttuuripääkaupunkivuoteen. Samaan aikaan taiteilijat kokevat olonsa kaupungissa ahtaaksi. Esimerkiksi työtilat ovat kiven alla. Osa taiteilijoista onkin ottanut ohjat omiin käsiin ja perustanut vaihtoehtoisen hankkeen. Turusta leivotaan nyt myös vuoden 2011 alakulttuuripääkaupunkia. Tämän jutun myötä hyvää illan jatkoa. Koko ohjelma on myöhemmin nähtävissä Yle Areenassa. Näkemiin. Tervetuloa autonomisen kulttuurikeskus Jokikatuun. Talo on hallussa ja vapaan kulttuurin festivaalit voivat alkaa. Tapahtumaa oli järjestämässä myös Turku Euroopan alakulttuuripääkaupunki 2011 hanke. Oikeastaan vuosi sitten havahduttiin tähän, että Turkuhan on kulttuuripääkaupunki 2011 ja että tämä niiden hanke ei välttämättä ehkä ihan palvele sitä koko kulttuurikenttää, mitä Turussa ja Suomessa on. Meillä ei ole niin kuin kulttuuripääkaupunkihankkeella mitään tiettyä johtoa täällä, joka päättäisi, että mitkä hankkeet tai mitkä esitykset on tarpeeksi hyviä tähän meidän alakulttuuripääkaupunkihankkeeseen, vaan kuka vaan voi oikeastaan tehdä mitä vaan. Mutta mikä erottaa kulttuuri- ja alakulttuuripääkaupunkihankkeita toisistaan? Me halutaan kyllä osallistaa ihmisiä siihen kulttuurin tekemiseen. Me ei haluta vaan tarjota kokemuksia, vaan me halutaan sanoa just, että jokainen on taiteilija. Jos kuka vaan voi olla taiteilija, voiko alakulttuuri olla mitä vaan? Voiko esimerkiksi ooppera olla alakulttuuria? Ilman muuta. Ja tässähän on esimerkiksi meille hankkeelle hyvä haaste, että sitten jos tulee kulttuuripääkaupungille sitten jotain ulkoa tilattuja oopperoita, niin mehän pitäisi tehdä sitten alakulttuuriooppera. Konkreettinen ero hankkeiden välillä on myös niiden budjeteissa. Toisella se on noin 55 miljoonaa, toisella taas reilut 10 euroa. Me halutaan osoittaa just se, että kulttuurin laatu ei ole kiinni siihen käytöstä rahamäärästä, vaan siitä tekijöiden ja kokijoiden innosta ja palosta sitä aihettaan kohtaan. Minkälaista kulttuuria saa hintaan 10,40? Tällaista esimerkiksi, mitä meillä tänään täällä on. Kulttuuripääkaupunkihankkeessa vastapelaajat on noteerattu. Kutsumme heidät viime kesänä tapaamiseen ja ehdotimme, että he lähtisivät ideoimaan ja miettimään myös ehdotusta tähän meidän hankehakuun, että voisivat sitä kautta osallistua kulttuuripääkaupungin toteutukseen ihan virallisestikin, mutta he ovat toistaiseksi kieltäytyneet siitä. Suvi Innilä ei kuitenkaan halua luoda jyrkkää vastakkainasettelua hankkeiden välille. Hyvä, että on energiaa ja toimintaa ja eri kohderyhmille löytyy tapoja toteuttaa ja esitellä omaa työtä. Eräs alakulttuuripääkaupunkihankkeen tavoitteista on nostaa esiin turkulaisten taiteilijoiden ahdinkoa. Taideakatemian rahoitusta on karsittu jatkuvasti ja taiteilijat valittavat työtilojen puutetta. Mika Natri joutui lähtemään juuri vallatusta Jokikadun kiinteistöstä, kun kaupunki halusi myydä tilat. Taiteilijoiden piti päästä muuttamaan kaupan synnyttyä Pääskyvuoren kasarmille remontoitaviin tiloihin, mutta aikataulusta ei ole tietoa. Kuvataiteilijan näkökulmasta tilanne on melko absurdi. En tiedä, onko se sitten sattumaa vai mitä, mutta melkein samaan aikaan, kun tämä kulttuuripääkaupunkius varmistui, niin taiteilijoita ruvetaan häätämään työtiloistaan pois. Onko tällä taiteilijoita enää 2011? Tämä olo on koko ajan löysässä hirressä, koska ei ole mitään varmuutta siitä, milloin tänne pääsee. Onko Turussa taiteilijoilla työhuonepula, kyllä vai ei? Mä luulen, että koskaan niin paljon tiloja ei olisi, ettei olisi sitä tarvetta olemassa, vaikka niitä olisi kuinka paljon. Mä luulen, että on. Pääsevätkö taiteilijat muuttamaan tänne Pääskyvuoreen vielä? Kyllä tänä kesänä pääsevät muuttamaan sinne.
Mutta mennäänpä takaisin Jokikadun festivaalihumuun ja kysytään, mikä tekee alakulttuurista alakulttuuria. Oi vapaus, kuule kutsua sua, itkevät orvot kaipaa. Me ei haluta, että Turku tilaa tänne jostain muualta maailmasta jotain ammattinäyttelijöitä tai oopperalaulajia tai jotain. Me halutaan, että niin turkulaiset itse alkaa tekemään sitä. Ettei olisi sellaista estettä tai sellaista niin kuin kynnystä tehdä taidetta ja tehdä kulttuuria. Voitko tehdä meille kulttuuria nyt tässä? Nyt ei ole sellainen fiilis, mutta ehkä myöhemmin illalla. Me teemme sen juuri niin kuin me teemme ja niillä voimilla, mitä meillä on. Onko semmoista alakulttuuria, mistä kukaan ei vielä tiedä mitään? Se on hyvä kysymys ja toivon, että se hyppää silmilleni pian, jos sellainen on. Yleensä talonvaltaukset päättyvät siihen, että ulos lähdetään virkavallan hellässä syleilyssä. Jokikadulla saatiin kuitenkin yllättävä puhelu. Valtaajia ei toistaiseksi häädetä ja alakulttuuripääkaupunkihanke saa jatkossakin järjestää tiloissa vaihtoehtoista tapahtumaa. Aika hyviä uutisia. Joo, aika yllättävää. No on kyllä. En sitä tiedä. Ne sanoi, että ne tulee tuomaan tänne vielä jonkun virallisen päätöksen tosta. En tiedä, tuossa on toi häätökirja edelleen. Että tulee sitten repimään sen pois vai naulaamaan siihen päälle jonkun uuden lapun. Mutta Ajankohtainen kakkonen jälleen ensi tiistaina.